En mä tämmöstä odottanut. Mä kelasin, mun äiti ja iskä ottaa mua täällä. Kiitos. Mä oon koittanut tehdä parhaani. Sä teit me oltiin jo saattamassa. Tuu meille asumaan. Mä tuun. Rahat on lopussa, mä tuun. Kääriä on meille voittaja. Sen kertovat nämä tunnelmat Helsinki-Vantaan lentokentältä viime sunnuntailta. Silloin Suomea on Euroviisussa edustanut Kääriä, palasi kotimaan kamaralle. Mutta mitäs seuraavaksi? Eurooppa on nyt saatu laulamaan cha-cha-chaata. Kääriä, tervetuloa. Hyvää huomenta. Kiitos, hyvää huomenta. Olet nyt ehtinyt pari päivää olla koto Suomessa. Miten olet tämän ajan viettänyt? No kyllähän se on aika juhlamerkeissä mennyt ja on yrittänyt ottaa sillä tavalla sitä aikaa, mitä ei ole saanut vaikka frendeille annettua, niin on koittanut ystävien kanssa olla ja totta kai koittanut nähdä perhettä ja siinä se oikeastaan on mennyt, että sunnuntaina pääsen sitten oikeasti lomailemaan, että vaikka toki on se kavereidenkin kanssa ololomailua, mutta ehkä semmoista omaa rauhaa, aikaa kaipaa kyllä, mutta se tulee kyllä sieltä. Millaista on ollut palata suuresta kansansuosiosta, koko Euroopan kansansuosiosta takaisin Suomeen? Olet taas Jere Vantaalta vai oletko? Mikä kaikki on muuttunut? Millaista se nyt on? No onhan siinä paljon muuttunut ja varmaan joutuu vielä tai tässä tullaan näkemään, kun mennään eteenpäin, että mikä kaikki oikeasti on muuttunut, mutta kyllähän siinä on mieli ollut koetuksella ja kroppaa, että kyllä tässä joutuu tiettyjä ratkaisuja tekemään, jotta saadaan ukko pidettyä niin sanotusti kunnossa ja jatkossakin annettua sitä hyvää kansalle, että mutta toisaalta sama äijä mä oon kuin silloin UMK:hon lähtiessäkin, että en mä silleen ole muuttunut, vaikka toisaalta tällä hetkellä tuntuu, että vähän on pään sisällä ehkä muuttunut, mutta sama äijä mä oon. Mä uskon omasta mielestäni ja uskon myös puhuvani muiden puolesta, että just siitä me tykätään, että oot sama äijä. Joo, ja siis silleen mun mielestä ne oli nyt viisut sellaiset ja se tehtiin, että mun mielestä minkään asian sillä tavalla ei tarvii muuttaa ainakaan sinne negatiiviselle puolelle, että totta kai aina voidaan oppia ja tällä lailla niin kuin tehdä muutoksia elämässä ja olen tehnyt herätyksiä on tapahtunut itsellä tässä, niin kuin jos miettii tätä artistiuraa ajatellen, että miten siitä saadaan pitkäkestoista ja muuta, niin on tullut kyllä tiettyjä päätöksiä tehtyä ja ajatuksia sitä varten. Okei, palataan niihin ihan kohta, mutta kyllähän me tiedetään, että rankka viikko ja paljon pitkiä päiviä takana viisuissa oli ihan varmasti. Miltä tuo viisukokemus nyt tuntuu? Kaikki se pyöritys, mitä mekin seurattiin tältä jokaista kanavaa pitkin sosiaalisesta mediasta ja televisiosta ja radiosta ja kaikista. Miltä se tuntuu? Joo, aika hektistä ja välillä jopa vähän ahdistavaa, totta kai, että ihmisiä tässä ollaan, mutta toisaalta nautin todella paljon, en vaihtaisi mitään, mitä siellä tapahtui, että kaikki tapahtui syystä ja niiden oli tarkoitus tapahtua, että oli aika pari viikkoa siellä, niin kyllä siinä välillä oli koti ikävää, että toi loppu 4-3 päivää, niin alkoi olla kyllä semmoinen homma, että nyt mä laitan kamat pakkaan formulalakan, että lähden kotiin pötköttelee, että kyllä siellä miestä vietiin joka paikkaan ja kaikenlaiseen touhottamiseen ja semmoisiin yllättäviinkin juttuihin, että mutta hauskaa ja kivaa oli. Se viisujen finaaliesitys taisi mennä sillä tavalla nappiin, että se oli se kaikista paras esitys, missä oli. Kyllä mä sanoin, että siinä meikäläinen kukoisti ja olin se minä, mikä mä oon aina ollut ja mä nautin tosi paljon siitä, että pystyin elämään siellä lavalla just sitä kääriää, mikä hän oikeastikin on, että se semmoinen hassutteleva ja välillä sattuu ja tapahtuu ja ei mieti liikoja. No sitä kelpaa katsella. Katsotaan vähän viisufinaaliesityksen tunnelmia vielä tästä. Silti mun on vielä naamataulu vakava. Ilta on vielä nuori ja aikaa kumota. Tää jäinen nulkokuori on aika tuhota. Parkettiin kutsuu mua kun en oo enää lukossa. Joo, se siinä kävi semmonen juttu, että yksi tanssijoista niin
kuului aina vetää se. Ja hän myös veti sen, mutta se oli jäänyt jumiin. Niin, aina ja ei ollut tapahtunut siis Suomen päädys, kun reenattiin, niin toi oli tapahtunut. Mutta viisujen siellä, kun reenattiin tuolla areenalla, niin kertaakaan ei tapahtunut. Ja eihän mä edes muistanut, että se saattaa olla siinä. Ja se oli ihan, tajusin se siinä, kun vaan, ja niin kuin se on ihan tuossa silmien edessä, niin tajuin, että siinähän se taas ihmettelee, että mutta ihan loistava väistöliike oli siinä. Joo, ja mun mielestä oli ihan loistava, että se oli siinä lopulta, että kääriä hommissa mun mielestä kuuluu sellainen, että siellä saattaa aina vähän olla pikku ansa jossain ja koitetaan sitten väistää ja välillä sitä ei väistetä, mutta toi kuului tuohon nyt tällä kertaa ja ei se mitään niin kuin, silleen niin kuin muuttanut ainakaan mun mielestä negatiivisella tavalla. Että päinvastoin hauska kokemus. Kertoo varmaan myös siitä keskittymisen tasosta, että tuommoinen millisekunti niin pystyy äkkiä helottaa ja jatkaa sitten esitystä. Kyllä joo, ja kyllähän siinä niin kuin totta kai keskittynyt on. Ja sitten kun toi oli tapahtunut mulle Suomen päädyssäkin, niin kyllä ne jotenkin pääkoppa toimii sillä niin kuin vaistomaisesti näkee sen ja se naru vielä, että siinä oli aika pimeä, kun siihen vetää sen läpi, niin siinä on hirveästi ei ollut valoja meikäläiselle ja tulee valot silmiin ja tälleen, niin mutta hyvin mä sen bongasin siitä. Joo. Kuten sanottua, niin virallinen sijoitus on 2, mutta meille olet voittaja. Sanoit kuitenkin, että hirveän kilpailuhaluinen olet ja haluat voittaa ja olisit halunnut tuoda sen voiton ja tietenkin vähän kansassakin on herännyt närkästystä, että valtavasti äänestetään, mutta sitten juri päättää, että tekee käytännössä sen päätöksen, että kuka voittaa. Niin jos vielä tästä tämmöistä närää ja kuohua on jollain mielessä, niin mitä haluaisit sanoa heille? Niin, toi on ollut hauska juttu, että on nyt käsitelty tuossa ja mun mielestä niin kuin se oli loistavaa niin kuin sillä lailla, että se nyt tapahtui, koska ehkä nyt saadaan herätettyä sit jotain uutta muutosta sitten tuonne viisujen päätyyn tai sitten ei. Et mun mielestä täytyy aina tapahtua joku asia, mikä herättää jotain tunteita tai sillä tavalla negatiivisuutta, jotta ehkä voi tapahtua muutosta myös asioissa. Et se nyt ehkä kolahti mun kohdalle, mutta toisaalta mä en ala niin kuin jossittelekaan tässä asiassa, että niin kuin on sanonut, niin säännöt on samat kaikille ja Loren oli mahtava tyyppi ja en mä ole yhtään niin kuin pahoillani, että hän sen nyt sit lopulta hoiti himaa, että hyvältähän se tuntuu, että niin kuin kansan mielestä meikäläinen oli se tyyppi, mutta tällä kertaa se hommat oli näin ja jäitä hattuun ja elämä jatkuu, että lopulta tämä on viihdettä, ja mahtavaa, että jengi lähtee tähän semmoiseen kunnolla urheilumeiningille. Ja niin pitääkin, se on tosi hyvä juttu, mutta mun mielestä nyt vaan sykkeet alas ja arki jatkuu ja kesä on tulossa, lähdetään beachille ja nautitaan. Niin, titteliä ei ole, mutta muuten menestystä voidaan kyllä katsoa ja Spotify on tietenkin se, millä aika paljon tällaista hittimusiikkia voidaan mitata ja sieltä saadaan dataa, että paljonko sitä on kuunneltu ja me saadaan tähän eilisiä lukemiakin tuossa kohta ruutuun, eli näitä Spotify-sijoituksia, missä on ykkösenä Suomi, Ruotsi, Norja, Islanti, Viro, Liettua, Latvia, Puola ja koko maailmassakin on niin sanotusti trendannut tai viraalimpien joukossa hittibiisi maailmanlaajuisesti. Mitä mietteet? No en mä tiedä, sillä ei tehtiin nyt biisi ja sitten se lähti tolla lailla, että eipä se ole sen kummosempaa, että nyt katse uusiin niin kuin juttuihin ja totta kai tuntuu hienolta, että pitkään on musaa tehnyt ja odottanut, että se homma levii ja nyt se oli tää biisi, mikä sitten nosti kääriän kasvot esiin, että hienolta se tuntuu, mutta lopulta luvut on aina vaan lukuja ja sillä lailla, että kyllä ne elämän tärkeät asiat lopulta muualla on, mutta totta kai toi nyt mahdollistaa mulle paljon niitä juttuja, mitä mä oon pitkään halunnut. Lukujen valossa lähteekö kääriä ulkomaille? Lähdetkö ulkomaille? Lähdenkö? Lähdetkö ulkomaille? Sanotaanko näin, että sieltä on tullut noin 70 keikkapyyntöä nyt ympäri Eurooppaa ja muualtakin, että nyt joudutaan toi asia ihan keikkamyyjän kanssa ja levyyhtiön kanssa miettimään, että mitään päätöksiä ei ole vielä tehty. Se on vähän semmoinen, että mulki on puukattu vuosi oikeastaan aika lailla täyteen, että nyt täytyy myös katsoa sitä kuntoa ja ettei polta itseensä loppuun. Mutta jos tulee mahdollisuus joku aika, niin aivan varmasti lähden.
Mutta tilausta olisi ja kappale on soinut hienosti maailmalla. Yksi esimerkki esimerkiksi tuolla NHL Stanley Cupin pudotuspeleissä Dallasin, Texasin kotiareenalla soi Cha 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 yllättäen. Siellä on toki paljon suomalaispelaajia, mutta sinäkin olet jääkiekko-taustainen, joten lätkäsydän läikähtääkö? No onhan se nyt makea homma herrajasta sentään, että jos lätkäpelissä kärtsäri soi, niin kyllä se aika jopa sketsiltä välillä kuulostaakin, mutta nyt on tehty jotain oikein ja katsotaan mitä kaikkea tässä vielä tapahtuu. Ja hei, onhan täällä kotimaassakin jääkiekko MM-kilpailu käynnissä, joten jos tulisi kultaa, niin olisitko kiinnostunut esiintymään kultajuhlissa, jos Jukka Jalonen tai joku muu delegaatiosta soittaa? No ensinnäkin siis ehdottomasti mä olisin heti siellä, mutta meikäläisen on pakko ottaa nyt lomaa että nyt on se niin kuin mun niin kuin henkinen terveys ja muuten, niin se on nyt mulle A ja O tässä asiassa, mutta toivotan Leijonille pelkkää hyvää ja toivon, että ne klaaraa homma ja kyllä sinne saadaan esiintyjä, vaikka kärtsäri siellä ei olisi. Erittäin loistava huomio. Hyvää lomaa. Kiitos.